korvettia, terve vaan, olisi sinne pitäisi vähän korvettia. En tiedä, näkökö sitä mitään, huurtuuko tuo piloille tuo pilaa. No enpä tässä nyt nohkata ottaa. No ei se nyt hirveä huurta. Tahtoo tänä huurtuu tuota. Siinä on uuni. Oveen, siellä on ove. Nauhoittaa. Terve vampas. Tiistakki ilta kun kylvät. Minä pari korvettia. Paitetaan kapoon piisis korvettia. Hiilos on aika hyvä. Tuli loiskuu nuotiossa. Savu hiljaa leijailee. Illan tummetessa metsä meille kuiskailee. Perkele. Mä oon vielä sitä, tuon viimeinen paketti, sitä hyvää korvettia. Korvetti. Korvettia. Tänne ei oikein serkut ole käymässä tuolla, niin tota, tänne ei muuta menki tota. Ei kerinä muuta hommaa tehdä. Päästetään nyt korvetti.
uunipaukko, puo. Korvetit, sosiit, siinä on sosiit. Korvetit. Vielä vähän. Little bit further. Lämpö on nyt aika, jos hirveän kovaa hiilosti, niistä tullaan sitten ne paistuu liian äkki. Ne ei sitten pinnasta kärähtää, mutta sisältä eivät sitten lämpiä kunnolla. Niin se tää ton lämmen hiiloksen olla just semmonen parahulta. Nyt on aika hyvä. Tää on vähän lisseä puita. Isä tullaan saunaan sitten. Semmonen pikkusen tumma pinta. On kyllä nyt tullut hyviä. Tai ei pitäis kiitellä milloinkaan. Eikä työkään kiitelkö älä sinne mitään. Nyt meni kiittelemään, nyt ne epäonnistu. Puttuvat tuonne uuniin. Uuniin. No, loukkot nyt. Vain muutama buusi. Käyn uimassa, jätän uinnin ajaksi tuohon kiukkaan pielen, no niin ne pysyy lämpimän. Sosiitsit. Korvetit. Nyt panen muutamaan buusi, että lähdetään uimaan. Minä panen nuo tossut jalakkaan. Dohvelsoni panen jalaan. Ensin lisseen puita vähän. Joo, käy vähän uimassa. Tosinkin tänään ei mitään semmoista isompaa hommaa ollut, mutta mukavaa, että vaatit serkkujakkit taas pitkästä aikaa. Terveisiä vuon sinne. Joo, minä lähden ja vähän lammassa ja sitten sosiitsia kulukkutorve. Tönnettään sausakee kulukku, sosiitsia. Tönnettään kohta kulukkutorveen sosiitsia. Sausakee tönnettään sosiitsia. Tönnettään sausakee kulukkutorve. Sosiitsia, sausakee kulukkutorve. Tönnettään sausakee kulukkutorve. Nynnettään sosiitsia, sausake, kulukkutorva, sosiitsia. Nyt on aamusella aika viileä keli puolille päivin. Sitten se rupesi pikkuhiljaa aurinko paisten loopi. Ihan pilvessä oli tänään huomioon. Ei satana kyllä, mutta pilvessä on. Onpa keltaista lehteä ruvennut jo koivulta tulla. Voi hyvä ihme. On mä kyllä, on se lyhyttämää kyllä kesää. Kerkki mitte, kun syksy saa sosiitsia, kohta sosiitsia tönnettä. Kulukkuun sosiitsia. Kulukkutorveen sosiitsia. Kärväytettiin sosiitsit. Turposapien teille. Tuli räiskyy nuotiossa, savu hiljaa leijailee. Ja nyt illan tummetessa metsä meille kuiskailee. Tuolla on sorsa. Sorsa oli Duck, Donald Duck oli tuo. Sorsa, ei kun tuo repee sorsa oli. Ressikka, repee sorsa. Ressikka sorsa. Tuli näisky ruotiossa, seiväs kanki, huhuhuhihihi. Kuse. Tuli näisky nuotiossa, savu hiljaa leijailee. Ja kun illan tummetessa, metsä meille kuiskailee, että tuossa on vattuja. Vattutuu.
Sosiitsi. Turposa pian teille. Tuntuu joka vuosta kesää vaan mennään aina noppa. Kohta tuntuu varmaan, että melkein jep kesää välistä. Kuitenkin pisin jakso on sitten sitä kylmä ja märkä. No ei sit märkkyys haittaa, mutta se kylmä pikkus ja paska. Paskan kanssa niin haittaa. Minua! Pötkylle ei näkynäkään se jossa. Hiiruvaisten kansassa ei silloin jouva hommia niin paljon pienelle kissalla. Hommia niin mahdottomasti pienelle kissalle. Ei jouva silloin uimaankaan ennen. Lämmin ilta on kyllä pois pakka. Popparit jyrräyttä ja parvekkeella istuu. Tänne päin ne tämmöset illat harven. Paljon oo tämmösiä iltoja en kohta. Vielä on niinku aurinkokin lämmittää vielä kuitenkin. Vielä toivoa menetetty, mutta kyllä se menetettä vielä. Ihan kohta. Kohta toivon mennä. Hän vie toivon mennessä taksilla. Joo, katsotaan kohta. No. Jaha, nyt on tuota. Nyt on kaikki selvä. Nyt on selvä peli. No eipä se haittu pienentä menoa. Tuommoista Helsinki Porteria maistan. Porteria. Maistetta, mikä tämä? Suomenlinnan panimo. Panneet on siellä Suomenlinna. Jaha. Katsotaanpas nyt, että postijakki on vähän karjan kynteen on tuossa. Katsotaanpas sitä kohta. Nyt otan korvekki. Sosiitsi. Mä oon sitä hyvää korvetti vielä. Mä ajattelin tätä olutta. Yeah.
No ei ihan parhaimmista, ainakaan noin ensimmäisellä puraisulla, mutta jotenkin se toimii tämän sosiitsin kanssa. Sosiitsin kanssa paremmin mennä, mutta ei mitään, mutta hirveän erikoista. Latausasemia. Tuohon se sähköautossa se pullonkaula on tuo. Se lattaa, kun se pitää aika. Tuo bensa- ja dieselauto on, se on muutama minuutti, kun se on täyteen ladattu ja se on kun ajaa. Karvilan panimon on tuossa. En onko. Karvilan panimon noita olvia on, jos tätä oluvia on ollut. Ne on ihan hyviä. En onko. Koraisti korpi, koisti arpi. Hyvä makkara kyllä tämä on sitä, sitä ihteijään on tämä. Mikä se on se palva, mutta mä muista äkkiseltä tämän nimen, mutta hyvää. Kyllä tämäkin mennään makkaran kanssa. Tuon tuota tämän sosiitsin kanssa, mutta ei mitään erikoista muuten. Kaija K. on tuossa 8 minuuttia vaatattelu. Toki minä tuon Kaija K. on tuon kirjansa elämänkieltä. No, monenlaista mutkua tuokin tuota elämässään kokenut. Jokaisella omat ne huolensa ja murheensa ja mutkansa tehdä. Ei luulisi, että on niin arkakki ollut joskus, että ei ole uskottanut lähteä
pihasta, tuota sisältä pelänä on tuota immeihiä. Mutta se on sitä, ei kukaan ei tiedä. Toista ei kannattaisi niinku haukkua, niinku, kun ei tiedä, niinku, mitä jokainen käy, on käynyt läpi ja käypi läpi. Joka ikinen päivä ja joka ikinen yö. Tää on minä vähän huonolle syön, niin nyt oli vähän nälkä. Aikaisin syötiin ja huonosti vähän syön, niin tota, kerin ne syyvän, niin tota. No, nyt on eväät makkara. Stadion konsertti. Stadion. Suomalaisetkin nyt. Nyt tota. Tuossa oli, nyt oli se, mikä se nyt oli se. Coldplay oli tota. Coldplay. Mega-artisti, niin tota. Nyt ne oikeastaan niistä, kun se mikä se on se Viva La Vida vai mikähän se on se. Sen kappaleen tunnen niistä, mutta en oikeastaan muu. Sitä soittaa aika usein radiossa. Mutta tuota kiertelevät Suomeen on mega-artistit. Mega-artistit. Ei niinku eivät tule tänne. On ensinkään. Kun täällä ollaan täällä vähän niinku. Kun niillähän on hirmet monta rekkoa. Tuota, sata rekkoa. Tuota sitä helavitkutinta on sinne lavalle. Niin ei kannata tänne, pitäisi venneellä tai tulla laivalla tulla, niin ei kehto sitten, ei tuonne kettä tule sinne, ei mene sinne, ei niinkin. Se on semmoista. Katsotaan tuota postia tässä vähän vielä näin päivän päätteeksi. Tuo männöä niinku makkaraan kanssa. Mutta ei muuten mitään erityistä. Vähän semmoista öyläkkää. Joo, tämmönen kirje on tullut vanhalle. Nyt kunnon setää on, mutta en jonkunlainen setä. Setääpä nyt hyvinkin setä. Mukia kirja, onko tässä mukia kirja? Mitä tässä on? Tuli räskyhuotiossa. Limmismagneetti. Tämä on tuo jääkaappimagneetti. Kiitoksia, pitää panna tuohon jääkuoriin. Jaha, Vaasa, 1.8.24. Vaasasta. Vaasa on tuolla päin, kun katsotte tuonne, siellä on, vai onkohan se tuolla päin ehkä paremminkin. Noin. Minä kun läksin Teuvaan, niin Teuva oli tuolla, että Vaasa on vähän siitä ylös. Jaha. Hei metsämä, no terve vuo.
oli kiva nähdä sinut livenä Teuvalla. No siellä oli, no siitä jo, onko sitä kuukausta tai reilu kuukausilla siitä, kun olin Teuvalla. Se oli kesäkuun lopulla silloin. Niin onhan siitä jo reilu kuukausi silloin Teuvan reissusta. Näin kaupassa jääkaappimagneetin ja heti tuli Marski mieleen. Sitten päätin ostaa ja lähettää magneetin sinulle. No kiitoksia, tässäpä se on. Napaan hetken päästä sen jääkuoppin seinä. Ovoi. Mukavaa kesän jatkoa. Uusia hauskoja videoita odottaen, etenkin kit-videot kiinnostaa. Terveisin tuo. Pääsää lukea video. Siinä on kitin on piirtä. Joo, kiitoksia Tuomakselle sinne ja oikein hyvää kesän jatkoa ja rauhaa sinulle ja sinun perheelle siinä. Siellä on Vaasa, on Vaasassa en ole käynyt, on vähän, se on niin kuin Teuva, jos on tässä, niin Vaasa on niin kuin sinne vähän yläpuolella. Minä mietin sille, että minä olisin käynyt mereen kahtomassa merta. Merta rakastan ja sen lainehia. Tosin voin käydä kahtomassa, mutta onko meri tuossa? Vielä paikoilla, vanha kolvi kirkkomaa. Mutta se jäi sitten, ja samoin minä menisin, että olisin käynyt samalla reissulla kuin Teuvalla, olin Ähtärin eläinpuistossa. Mutta se meni kuitenkin sitten se, niin pitkään meni sitten, se alkoi kaksi olla, ennenkä olin pihassa. Takaisin, kun minä yövyn Teuvalla ja sitten tulin pihalle. Jos mä näin niin myöhään sitten tämän jaksona ennen, niin piti sitten jättää se tsekkireissu tekemättä. No, pitää katsoa joskus toisin. Erikseen on tullut Ähtärinkin aika pitkä matka lähteä ajaamaan. Mä muistan, kävin silloin siellä, sen aggregaatin kävin silloin, toissa syksynä, kun se oli. Kohta kolmekin syksyä aikko. Niin aika pitkä matka ajoin noin erikseen sinne. Silloin ajoin sen Ähtärin sen eläinpuiston tienristeyksen ohi. Arvoin, että tuolla pitäisi joskus käydä. Silloinkaan en lähtenä sillä reissulla kävin sen aggregaatin. Ja sitten kun Tuuri oli siinä lähellä, Tuurin kyläkauppa, niin käyn siellä katsoa, että minkälainen ihme se on. On se tietysti iso paikka, se Tuurin kyläkauppa. Kaikkea mahdollista on, paitsi ei silloin ollut sitä, mitä minä etin, eli lasertulostinta, laservärituloostimeen. Olisin ostanut, mutta eilä ei ollut se jostain syystä. Näitä näkyy sitten olevan, niin kuin nettiinkin on nyt ilmestynyt, että on värilasertulostimia. Se olisi vähän parempi kuin tämä... Tuo mustesuihke, se on se, että nyt se säiliö tulostin. Mutta se on vähän sekkiä, jotta se on... Se on just, että kun se vähempi tulostaa, niin se kuivaa ne tulostinpiät. Ja sitten se tulostaa nukka ja raitoja. Niin pitäisi usein joka viikko tulostaa, jotta... Niin siinä mielessä olisi lasertulostin parempi, se ei kestä sitä seisomista paremmin. Se. Ei se muuten niin ei kestä. Vaikka tuo mustesuihkari, se mustesuihkupiät, niin kuivaa. Tosin tuossa Epsonissa on semmoinen, että se, kun sehän niin sinne sen, kun ajaa sen puhdistusohjelman, se ajaa ne jätemusteet, niin ajaa tuonne jokin erillinen semmoinen säiliö. Se säiliön pystyy tuossa uusimaan ja vaihtamaan itse jopa. Eli periaatteessa sillä voisi ajattaa sitä, kun se aina viepi mustetta ja se muste se veisitsäiliö, se
ylijäämämusten tai sen jätemusten määrä lisääntyy. Sitten se menee niin nahnikkaan, niin se ei sitten pello. Kyllä työ tiedät. Tai katoottaa. Joo. Hermoset mainokset on tuolta Tokmannilta. Joo, tämä pitää nyt liimata tuohon. Jääkö ovoin kiinni? Jep, tuommoinen tuppelo, jep. Selstohvia, jep, tähän vaattu. Estää tuon magneeton toimintaa, tuon selstohvi. Räiskyy nuotiossa. Pyhiljaa leijäile ja ylvän tuommatessa. Selväs kanki on menossa. Joo. Ypä. Ei. Pannaanpas tämä nyt sitten. Kissa on sinne kissan mahdottomaan pie. Pyssy se se. Se on se. Joo. Jep, illatsuva.